Oikein. Oi ihana kauppa. Mitä se on pano, missä on heikkoja syötävänä? Mikä toi on? Kakku. Toi näyttää melkein samanlaiset kulhoilta kuin mitä äidillä on keittiössä. Tämä on kakku. Mm-hmm. Kato näin. Sitten. Niillä on häät. Oi. Juhlat. Kakku. Kato, pöydässäkin on kakkuja. Tässä. Kakku. Kukaan ei enää malttanut olla paikoillaan. Ja niin pyörittiin jenkkaa, polkkaa ja katrillia. Isä omena ehdotti maljaa morsiammelle ja sulhaselle. Mein niitylle lankesi kullanhohtoinen ja utuinen hämärä. Taivas tummentui hitaasti ja hiiret alkoivat miettiä kotimatkaa. Ruuat syötiin loppuun ja astiat pakattiin koreihin. Ne päätettiin hakea seuraavana päivänä. Hiiret taivaasivat takaisin niittyjen poikki ilta-auringon paisteessa. Ensin saatettiin vanha peltomyyrä kololleen ja sitten toisetkin lähtivät kotiin nukkumaan uupuneina, mutta onnellisina. Tässä on niitä samoja heiniä, mitä me kerättiin. Joo.